koen niin, että rohkeus on pelon rakastamista. Tämä asia yhdistää mua ja Maikku Kostiaista, joka on eläinkommunikoija. Mennään siihen kohta. Kerro Maikku, ennen nykyistä elämäntehtäväsi toteuttamista, jota sä nykyään teet, niin sä olit Finnairilla töissä 21 vuotta. Kerro siitä ajasta, kun sä hiffasit, että itse asiassa mun sydäntä kutsuu jokin muu. Pelottiko sua silloin? Pelotti. Pelotti. Ja se tapahtui se, että mä tajusin, että mun ei kuulu olla siellä niin 10 vuotta ennen kuin mä sitten loppujen lopulta lähdin. Ja se tilanne kaiken kaikkiaan, ei voi sanoa, että työssä olisi ollut mitään vikaa tai missään muussa siinä niin kuin ympäristössä. En mä kärsinyt mistään valtavista burnouteista tai mistään tällaisesta, vaan se kerta kaikkiaan mä tiesin, että mun ei kuulu olla siellä. Mun kuuluu tehdä jotain muuta. Ja sitten mä siinä vaiheessa tiesin jo, mitä se jotain muuta on. Ja sitten mä sanoin ihmisille aina, että tai opetinkin siinä vaiheessa jo sitä, että sun pitää seurata sun sydäntä ja sun pitää tehdä niitä valintoja, jotka tuntuu hyvältä ja näin. Ja sitten mä katoin aina lähipiirissä ihmisiä ja ystäviä, että nyt ne lähtee. Mitä niille tapahtuu, jääkö ne henkiin? Ja mä vähän venttailen vielä tässä, että jos jollekin käy huonosti, niin sit mä niinku ehkä en enää ehkä tee sitä päätöstä. Mutta sit kuitenkin muistan sen hetken erittäin elävästi. Istuin keittiön pöydän vieressä ja mietin, että painanko sitä nappia sille, sitä sähköpostia, että missä se päätös oli, muutaman rivin ja ilmoitus esimiehelle. Pelotti todella. Mutta tein sen siitä huolimatta. Mä luulen, että hirveän yleinen on se, että miten me pärjätään. Mm. Miten meille käy. Mm. Kuulostaako noin niin kuin tutulta? Mm. Kuulostaa. Ja mun mielestä yksi hyvä juttu, mikä ihmisten pitäisi muistaa, ja itsekin pitäisi muistaa, silloin kun joku asia oikeasti, jonkun asian tekeminen, jonnekin meneminen, jonkun valinnan tekeminen oikeasti pelottaa, niin se on yleensä just se, mitä sun sydän sanoo, mitä sun pitäisi tehdä ja mitä sä haluaisit tehdä. Ne sydämen valinnat ja sydämen suunta on se kaikista pelottavin juttu. Se on se kynnyskysymys. Mun sydän sanoo, että mä en voi hyvin siellä työpaikassa, että mun pitää mennä ja mun pitää lähteä ja mun pitää mennä tonne tai sinne tai tänne. Ja elämässä hirmu usein on näitä. Onko se sitten... Sua pelottaa lähteä parisuhteet, sua pelottaa lähteä työpaikasta, sua pelottaa lähteä harrastamaan jotain, kun sä pelkäät, että jos et sä osaakaan tai jos et sä jotain. Sua pelottaa kokeilla jotain, kun sun koko elämän intohimo voi olla vaikka laskuvarjon hyppääminen, mutta sua pelottaa se ensimmäinen. Sua pelottaa ihmiset, sua pelottaa mennä kauppaan, sua pelottaa kokeilla kasvisruokaa. Onko tämä, jos se onkin pahaa, tai mä tiedän, että mun pitäisi tehdä mun terveyden eteen jotain, mutta pelottaa, mua pelottaa mennä vaihtoehtohoitoon, mua pelottaa mennä lääkärin. Me pelätään kaikkea, tiedätkö, kaikkea. Mm. Asiat, joita meidän pitäisi niinku oikeasti kuulostaa. Ehkä niinku, ja tämä on yksi asia, mitä eläimet on opettanut mulle kanssa, että pelkona, niinku pelkotunteena, se on valtavan suuri kompassi. Se on niinku upea juttu, mikä ei missään nimessä ole paha asia. Ja me on niinku ajateltu, että se on semmoinen negatiivinen möykky, mikä pitää heittää pois, mitä ei ole olemassakaan. Kaikki, mikä pelottaa, on pahasta, kun se on just päinvastoin. Ajattele, jos sä ajattelisit se asia, niin kuin, että se pelottava tunne, se pelkojuttu, onkin sama kuin se rakkaus ja se mahtava tunne ja se vapauden tunne ja kaikki. Jos mä en olisi tehnyt sitä, sen mennyt siitä suurimmasta pelosta läpi, no pelko oli, pärjääks mä, jääks mulle rahaa, miten mä selviän tästä, mitä mun isä ja äiti sanoi, se oli ihan hirveä pelko. Joo. Mä olin silloin 45 vissiin, 44 tai jotain tämmöistä. Niin jos mä olisin mennyt siitä läpi, niin se oli yhtä suuri kuin mun vapaus. Sen yhden nappulan painalluksen takana oli mun vapaus. On leimattu monet tunteet niin kuin hyvin ja huonoihin, negatiivisiin ja positiivisiin. Mm. Musta kaikki tunteet on olemassa sitä varten, että ne palvelee meitä. Mm.
Ja sä puhuit siitä, miten se pelko palvelee. Sen takana on se isoin juttu. Mä koen, että siinä tapahtuu, niin kun me uskalletaan olla pelon kanssa, niin me itse asiassa ikään kuin kasvetaan, laajennutaan sydämessämme kohtaamaan se asia, mitä me eniten halutaan. Mutta se on usein prosessi. Miltä toi susta kuulostaa? Mitä sä koet, että se pelko on? Voitko sä puhua tarkemmin? No siis mulle tulee mieleen yksi sellainen opetus, mitä eläimet on opettanut, että siis tämä on tosi semmoinen nuijalla päähän, että eläin kokee pelkoa. Kun eläin kokee pelkoa, silloin sen vaistot tulee, vaistot ja tämmöiset tulee sieltä jostain ytimestä. Ja yleensä se on sen hengen pelastus. Pelko on yleensä, tiedätkö, se, joka pelastaa sen eläimen. Hengen se pakenee paikalta. Mutta se on se juttu siinä. Ja meillä ihmisillä mä koen, että se on vähän toisinpäin. Mutta se silti pelastaa sun hengen, kun sä meet siitä läpi. Tosi karkea esimerkki pelosta vaikka. Sä pelkäät vaikka perheväkivaltaa, niin kuin tuhannet ja tuhannet ihmiset, niin kuin me tässäkin maassa tekee sitä. Silloin kun se pelottava tilanne tulee, niin sunhan pitäisi lähteä siitä tilanteesta tekemään. Ja se on tavallaan meneminen sen tilanteen läpi. No sit on taas vaikka tämä meikäläisen pelko. Pelko lähtee pois työpaikasta, jotta jotain parempaa voisi tulla tilalle. Ja se oli siitä pelosta läpi meneminen. Monesti musta tuntuu, että se pelko liittyy kans niinku siihen, että mä en ole paremman arvonen. Joo. Siis pelko, tää on yksi iso pelko. Että mä en ole arvokas. Mä pelkään sitä, että mä en saakaan sitä, mitä mä ehkä haluan. Tai mä pelkään sitä, että joku katsoo jossain, että et sä on niinku mitään, et sä on kukaan, et sä on ansainnut tätä tai tota tai jotain. Se on tavallaan se, kaikki kiteytyy taas siihen yhteen suurimpaan pelko, hylätyksi tulemisen pelko. Jos tää yhteiskunta hylkääkin, jos kaikki mun oppilaat hylkääkin, mutta jos mun kaikki mun kuulijat hylkää, mutta jos ei kukaan koskaan haluakaan tietää eläinkommunikoinnista, mitä virkaa mulla sitten on ja niin edelleen ja niin edelleen. Just niin. Yksi asia, mikä tuli pelosta mieleen tuossa niin kuin päätöksen tekemisessä on just se, että miten kauan se, en mä en ole koskaan ajatellut tätä, miten kauan se pelko kestää, miten kauan se tilanne kestää, onko se sen arvosta, se voi kestää vaikka 30 sekkaa. Pelottava tilanne voi olla vaikka soittaa jollekin tai kysyä joltain apua tai jotain, tai irtisanoitte se työpaikasta, mitä vaan. Kuinka kauan se pelko kestää, se voi ihan oikeasti olla sekunneissa mitattava tilanne. Just niin. Ja sitten itse asiassa mä koen sitä pelkoa niin, ja kaikkia niinku niitä tunteita, mitä on pidetty kielteisinä, mitkä ei välttämättä tunnu hyvältä, ainakaan siinä prosessin ensivaiheessa, mutta ne sisältää valtavan määrän energiaa. Ne sisältää valtavan määrän latinkia, kun mä uskallan mennä sen pelon läpi, kun mä uskallan kohdata, mä uskallan olla sen kanssa, niin se transformoituu mun sisällä ja mä saan sen latingin käyttöön, jolloin tapahtuu sitä kasvamista. Tunnistatko sä, kuulostaaks niin? Joo. Nämä on valtavia voimavaroja. Siis pelossahan siinähän on todella valtava niin kuin latinki. Et kun sä tarpeeksi sitä kasaat, jos sä otat sen voimavaran käyttöön ja annat sen tulla sieltä ja teet sen, mitä sun pitää tehdä, tai mitä sä haluat tehdä, niin se voimavara, mitä sä siitä saat, voi viedä sitä asiaa vielä niin kuin parempaan, megalomaanisella tavalla. No entäs sitten, jos sä jäät siihen pelkoon vaikka 5 vuodeksi, mitä tapahtuu? Sä todennäköisesti sairastut. Miksi niin? Koska sehän on kehossa fyysisenä tuntena aika epämiellyttävä tunne. Ja sehän kertoo meille jo fyysisesti, konkreettisesti, että toimi, tee jotain, jotta sun keho palautuu takaisin normaaliin hyvään olotilaan. Joo. Ja jos ei me toimita, niin ylipaineventtiili laukee. Ja se voi sitten olla sairaus. Esimerkiksi syöpähän on valtavan stressiperäinen juttu. Sä voit ajaa vaikka autokolari. Tai tiedät sä liukastua tuolla, että menee jalkapoikki tai jotain, kun sun pitää pysähtyä ja miettiä, että mitä. Niin kuin, jollain tavalla se
tilanne kuitenkin laukee. Just niin. Sen pelon pitää päästä ikään kuin ulos systeemistä. Niin. Ja jos ei se ole sitä, että se siivittää sua niin kuin siihen toimintaan, mitä sä haluut, että jos sä meet sen läpi, niin jollain tapaa se alkaa kukkimaan ja purkautua. Joo, sit sun pysäytetään. Sun pitää sitten katsoa niitä asioita. Mihin suuntaan, mihin tästä nyt? Kuinka monta kertaa oot kuullut sen sanana? Sitten minut pysäytettiin. Jouduin miettimään elämäni niin kuin alusta, tiedätkö sä, uusiksi. Jouduin tekemään sydämen valintoja. Sitten kun sä vihdoin teit sen päätöksen, olit tsekkaillut, että no toi ei ole kuollut, toi ei ole kuollut, toi ei ole kuollut, kun sä oot tehnyt sitä, mitä mä oon neuvonut sen tekemään, ehkä mäkin voisin. Mistä sä sait sen rohkeuden? Mitä siinä tapahtui? Se, mitä varmaan on tapahtunut mulle tässä niin kuin koko mun pienen elämäni ajan, mä oon opetellut sitä kirjaimellisesti pelon läpimenemistä. Se on asia, jonka voi oppia. Eihän sitä ei ole mitään niin kuin kvanttifysiikkaa. Se on asia, jota voi opetella. Mä olin lukenut siihen mennessä hirveästi, kato kaikkia kirjoja, käynyt Pop-Proctorin yhden vuoden kestävän tämmöisen koulutuksen, missä puhutaan paljon asioista ja peloista. Ja mä kerran kysyin siltä, että mitä sä sitten teet, kun oikein pelottaa? Se oli vähän niin kuin, että sä teet sen siitä huolimatta. Ja se on jäänyt, tiedätkö, mun kovalevylle se, että siitä huolimatta. Ja mä olin opetellut sitä. Mähän olen tehnyt paljon asioita, puhunut ihmisten edessä pelosta huolimatta aikanaan ja pitänyt kursseja pelosta huolimatta. Mennyt Finnairille miesvaltaiseen työhön pelosta huolimatta, opetellut ne asiat tekemään ja ollut siellä ainoa nainen jollain tietyllä osastolla, tiedätkö, korjaamassa jotain ja pelosta huolimatta. Mä olin oppinut siihen. Vaikka se on se tunne, tiedätkö, täällä, niin siitä huolimatta. Jos sua pelottaa nykyään, miten sä diilaat sen kanssa? Kiljut, itken, potkin, raivoan. Räkä lentää. Lyön hanskat tiskiin, mä en leiki enää, nyt loppu. Kuka ei rakasta mua enää? Ja sit vaan silleen, että Maikku! Kyllä sä tiedät, mikä tää on. Sit Ingela sanoi mulle, että relax, honey. It's only panic. You know her. Or him, or whatever. Että se on vaan, kato, paniikki. Kyllä sä tunnet sen. Tämä on tuttu juttu. Ja kaikki nämä niin kuin ihmiset, jotka opettaa meitä, no olkoon nyt sit Proctor tai Wayne Dyer tai Deepak Chopra tai Eckhart Tolle tai kuka tahansa. Kaikki ne ihmiset pelkää. Kaikki pelkää jotain. Kaikilla on ne samat asiat. Ja sitten ajattelen vaan, niin kuin, onko mä nyt itkenyt ja potkenut ja raivonut tarpeeksi. Okei, tästä eteenpäin. Arvaa monta kertaa mä oon kuullut kurssilla, luennolla, missä tahansa kuulee ihmisiltä. Kyllä mäkin, jos mä olisin sä. Ja sitten katossa, toi Maikku on niin rohkea. Kyllä mäkin, jos mä olisin yhtä rohkea kuin sä. Tiedätkö, mitä mä sanon niille? Mä oon samanlainen paskahousu kuin kaikki muutkin. Mä olen opiskellut sitä. Onko rohkeus sitä sun mielestä, että me tullaan niinku aletaan tekemään tuttavuutta sen pelon kanssa? Joo. Sä kokeilet pari kertaa. Miltä se tuntuu? No niin, kokeile sitä. Kokeilkaa jokainen sitä. Miltä se tuntuu? Mitä tapahtuu, kun mä menin siitä pelosta läpi? Ja pidä päiväkirjaa vaikka. Sitten kato sitten vähän niin kuin unipäiväkirjaa. Kato sitten, että mitä tapahtuu? Mitä voi pahimmillaan tapahtua? Mitä voi tapahtua? Ei mitään. Sitten mä ajattelin, kato, mä oon ollut kans tämmönen auktoriteettipelkonen, just nämä pankit ja vakuutusyhtiöt ja kaikki. Sitten mä oon miettinyt, että mitä voi pahimmillaan tapahtua? Sitten mä tajusin yksi, kaksi, että hetkinen, ne ihmiset, ne kamppailee samojen asioiden kanssa. Ne on siellä vaan töissä ja niiden kanssa täytyy vaan niinku diilaa näitä juttuja. Ja ei ne kukaan mua tuomitse mistään millään tavalla, koska ne tekee sitä työtä. Sitten myöskin pelon kanssa toimiminen monesti auttaa, kun sä alat, niin kuin pilkkoa sitä. Mikä se oikeastaan nyt tässä on, mikä mua pelottaa? Mitä tässä nyt oikeastaan, mitä voi pahimmillaan tapahtua?
pienet asiat on isoja juttuja. Pienet asiat on niitä juttuja, että millä sä opit siihen. Nimenomaan, ne alkaa kasvattaa sitä luottamusta, sitä, niin kuin, sitä ikään kuin mun sisällä, sitä tilaa, mitä mä koen, että se on sellainen sisäinen tila, mitä me voidaan oikeasti tietoisesti rakentaa. Ja niin kuin se kasvattaa kirjaimellisesti meidän niin kuin itsemme hyväksymistä. Sitä, että okei, että tällaista kaikkea tänne mun sisään mahtuu. Ja tällaista kaikkea ihanaa mä koen, kun mä oon luonut itselleni tätä sisäistä tilaa. Ja sit sinne mahtuu ne isommatkin pelot, kun mä oon uskaltanut kohdata niitä pienempiä. Niin sit mä oonkin silleen, että täällä voikin näitä isompiikin diilata. No mietipä sit sitä, että miten pelottavaa itsensä hyväksyminen. Mitä sit voi tapahtua, jos mä hyväksyn itteni totaalisesti? Itseensä rakastaminen on jokaiselle ihmiselle, niin kuin Anita Moreno sanoi hyvin, että rakasta itseäsi niin kuin sun elämä olisi niin kuin siitä kiinni. Että sun elämä riippuu siitä, kuinka sä voit rakastaa. Ja se on niin totta. Ja se on niin pelottavaa. Se on niin pelottava. No mitä se pelko sitten on, niin kuin mä ajattelen itse, onko mä nyt egoistinen, kun mä rakastan itseäni? Onko mä nyt, kuvitteleks mä olevani jotenkin parempi kuin kaikki muu? Tämä on se, mitä meille on opetettu niin kuin tässä kulttuurissakin hyvin paljon ihan pennusta asti. Ihmisen on vaikea rakastaa itseään, koska esimerkiksi se, että miltä mä näytän, ei ole jotenkin hyvä juttu nyt. Mä oon liian lihava, liian laiha, mä oon sitä tai tätä. Niin eläimet sanoo aina, että kato hei meitä. Me koskaan katsota peiliin, kun me lähdetään ovesta ulos. Ei me koskaan katsota kaveria, että hai säkä et ole käynyt rimmauksessa. Että olisit nyt voinut vähän kammata niin kuin noita karvoja ennen kuin tuut tänne koirapuistoon. Että se, että mä ajattelin, okei, vaikka kääntää sen siihen, että se, että mä en pysty tässä hetkessä vielä osaa rakastaa itseäni täydellisenä kaikkine feiluineni, päivineni, niin se on just niin. Sen pitää olla just niin. Mä oon just siinä tässä polulla, just sillä hetkellä menossa siinä kohdassa, kun on. Ja sit se, että moni niin kuin ihminen varmaan nyt ajattelee just sitä tämän keskustelunkin kautta, että miten voisi uskaltaa lähteä jostain työpaikasta. Ja mä ajattelen, mä oon hyvä esimerkki. Mä olin yli 10 vuotta taistelin sitä niin kuin sit lähtemistä ja pelkoa vastaan tai pelon läpimenemistä. Ei sun ole, jos sä oot vielä siellä, missä sä ikinä ootkaan. Että sun kuuluu sit olla siellä vielä. Mitä sä Maikku siis teet duuniksessa? Mitä se on? Mä oon eläinkommunikoija. Eläinkommunikoija kommunikoi eläinten kanssa. Tarkoittaa siis ihan käytännössä sitä, että mulla on asiakkaita, jotka ottaa muhun yhteyttä jonkun eläinongelman. Tai ihan vaan ne haluaa tietää, mitä eläimellä on sanottavana. Ja sitten tästä aiheesta mä luennoin. Ja pidän kursseja. Kun mä oon tulkki ihmisen ja eläimen välissä. Mitä siinä sun ja eläimen yhteydessä tapahtuu? Miten sä kommunikoit eläinten kanssa? Mä käytän sanaa intuitiivinen, intuitiivista niin kuin ajatuksenvaihto, intuitiivista kommunikointia. Siinä on niin kuin kaikki aistit ja tunteet on niin kuin käytössä. Mä kirjoitan, mitä mä tunnen, mitä mä haistan, maistan, näen, ajattelen. Erilaisia fyysisiä tuntemuksia, mitä mä saan. Mä kirjoitan kaiken ylös, mitä siinä hetkessä niin kuin tulee sieltä. Ja se rakkauden tunne, mikä sieltä niitä eläimiltä välittyy, se on uskomaton. Mikä on iso juttu, mitä sä oot oppinut eläimiltä? Onko tuo hankala kysymys? Ei todellakaan. Rakkaus. Onko siis niin, että ihmiset ei hirveästi tule kyseenalaistaa sulle, että mitä huuhaata tämä on? Joo, ja joskus tulee, ja vaikka tulisikin, niin sit mä kerron ja puhutaan. Mä sanon, että jos et sä nyt niinku usko siihen tai ole samaa mieltä mun kanssa, niin se on niinku fine, sä oot oikeassa. Sä oot yhtä oikeassa kuin mä oon oikeassa mun niinku mielipiteissä ja siinä, mitä mä oon niinku oppinut. Haluaisin kysyä vielä tuosta luottamuksesta, että mitä sä koet, että on luottamuksen ja pelon suhde? No se on just se, että kun oppii luottamaan, niin luota siihen kanssa siihen pelkoon ja luota siihen, mitä se yrittää sulle kertoa. Ja sit luota ennen kaikkea siihen, kun sä päätät mennä siitä läpi. Kato, kun voi käydä niinkin, että sä meet siitä pelosta läpi ja sä ajattelet, nyt mä seuraan mun sydäntä, mä meen tästä pelosta läpi. Niin ei tapahtunutkaan sit just niin kuin mä olin uskonut ja luottanut, että tapahtuu. Hyvä esimerkki.
Maiku irtisanoi itsensä Finnairilta 2012. Uskoin ja luotin siihen, että kun mä nyt sen teen, niin kaikki taivaan portit aukeaa, mun ura eläinkommunikoijana ja tällä tavalla lähtee niin kuin nousu kiitoon saman tien, koska mä olin oppinut myös sen, että kun jotain vanhaa panee pois, niin uutta tulee tilalle ja näin. Sieltä tuli ihan erilainen kokemus. Sieltä tuli aivan erilainen kokemus, mitä mä olin koskaan kuvitellut elämässäni ikimaailmassa kokevani. Mä en koskaan kuvitellut, että mä joutuisin luopumaan mun eläimistä, mun kodista, siitä sun tästä ja vaikka autosta. Mä ajattelin, että mun ura lähtee kato huippukiitoon. Miten mä voin luopua jostain tällaisesta? Mä oon eläinkommunikoija. En kukaan voi ottaa mua enää vakavasti. Ikinä. Ja tiedätkö se, että sä meet siitä, niin kuin, tiedätkö, siitä ja niin kuin mä tiedän, mä voin puhua peloista niin kuin, tiedätkö, jotain. Multa on kysytty, että jos musta tulee eläinkommunikoija, niin tarkoittaako se sit sitä, että mulle tapahtuu niin kuin sulla on tapahtunut? No ei tietenkään. Kaikkien ei ole tarkoitus tehdä tämmöisiä radikaaleja vetoja. Ei tietenkään. Mutta joka ikisen ihmisen on tarkoitus seurata omaa sydäntä. Mä ajattelin aikanaan niin, että mun on pakko. Mun on pakko käydä töissä, mun on pakko tehdä kurssit viikonloppuna, mun on pakko vaan sovittaa näitä asioita, koska mun on pakko pitää nämä mun nelijalkaiset ja mun on pakko pitää tää talo ja mun on pakko pitää auto, koska ilman sitähän mä en pääse mihinkään tietenkään. Kunnes mä tajusin, että pakko, mä olen uskotellut itselleni sen pakon. Se on tietty niin kuin mentaalikonsepti, mihin sä, niin kuin, mitä sä ajattelet, että mitä sun täytyy. Ja usein niihin mentaalikonsepteihin juuri liittyy ne pelot. Mitä sun rohkeudesta on seurannut tai siitä, että sä oot uskaltanut kohdata sun pelkoja? Semmoista, mitä sä et olisi ikinä osannut kuvitella. Että mä oon päässyt kirjaimellisesti ympäri maailmaa Uudesta-Seelannista Havaijille kaikki siltä väliltä. Mä oon saanut asua Espanjassa kulkukoirien kissojen keskellä. Mä oon tutustunut sellaisiin ihmisiin, mitä mä ois koskaan kuvitellut tapaamaan. Mä oon saanut henkilökohtaisesti tutustua jonkin Wayne Dyeriin, Lisa Williamsiin. Kulkee ympäri maailmaa. Mä oon saanut vapauden. Mulla on täys vapaus mennä minne mä milloin vaan haluan. Missä päin maailmaa ikinä. Mä oon tavannut tiikereitä, alligaattoreita, valaita, delfiineitä, uinu hai häkissä. Elämä on niinku semmoista, että pää räjähtää välillä, kun sä rupeat ajattelemaan, että mitä kaikkea siitä on tiedätkö, seurannut. Upeita juttuja, upeita niinku tässä. Ilman sitä mä en olisi tässä. Mä en olisi tässä juttelemassa. Mä en olisi tavannut puoliakaan mun oppilaista, asiakkaista, ihmisistä, jotka tulee juttelemaan mun kanssa. Kaikki. Tää on niinku ihan, mitä vielä on tulossa, niin en vaan malta odottaa edes. Joka aamu sä heräät, sä oot niin innoissasi, että sä et tiedä, mitä sä tekisit itses kanssa, kun sä meet niinku nukkumaan. Sä ajattelet, että kumpa tuli säkki aamu, että pääsis taas niinku toteuttaa jotain. Kiitos. Kiitos.